Tämä video on tarkoitettu teille, ketä kiinnostaa nämä videoiden tekeminen. Eli siis tämä on semmoinen, missä minä selitän, miten mä teen mun videon ihan kokonaan. Ja mä toivon, että se auttaa teitä joitain ymmärtämään, minkä takia mulla aina kestää tehdä videoita, koska tämä vaatii aivan niin järkyttävät määrät. Tai siis mun videot ainakin vaatii, en mä tiedä, vaatiko kenenkään muun. Toki se on helpompi olla niin kuin kuvata video ja pestä se suoraan nettiin, eikä tehdä sille yhtään mitään, jotkut ei halua. Mutta ärsyttää vaan, kun jossain näkee sille, että tosi kiva, että kun sulla näkyy kaikki tässä videossa. Että kuin tyhmää, kun joku leikkailee näitä, mutta oikeasti, jos mä laittaisin, niin mulla olisi aina silmämeikki osa 1, 2, 3, 4 ja 5, jos mä antaisin tämän kaiken tulla. Random avautuminen heti alkuun. Joo, mutta tässä mä kerron nyt mun uusimman lisäyksen. Jaakko taas pelaa tuossa. Jaakko on minun poikaystäväni, ei pikkuveljeni. Ja joten älkää välittäkö siitä. Uusin lisäys mun kuvaussettiini näkyy tässä näin, eli siis tämä valo. Ja tämän mä ostin verkkokaupasta. Verkkokauppa on mun tietääkseni nettikauppa, kuin myös ihan oikea kauppa, eli verkkokauppa.com. Mä menin sinne tiskille suoraan kameraosastolle ja kysyin, että haluatko auttaa mua, mä kuvaan merkkivideoita ja että mä tarvin siihen valaistusapua. Ja se sanoi, että tää on kuulemma hyvä. ProLED Videolight YN160. Ja se näyttää tuolta tämmöseltä työpaikka tai rakennus, mikä se on, työmaavalaisimelta. Mutta ihan hyvä se on. Siinä tulee mukana 4 tämmöstä suodatinta. Mulla on nyt yksi, se on tommonen kellertävä tai orassittava, koska paljaana se on tosi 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 kirkas. Ja sit siinä on tämmönen kirkas ja punertava ja sininen. Toi itse asiassa toimii 6 patterilla ja mä ostin ladatut patterit siihen. Ladattavat patterit siihen. Eli tämmönen on mitä mä ostin. Ja toi tosiaan vaatii 6 patteria, mutta tässä on vain 4, eli mä jouduin ostamaan vielä erikseen 2 lisää. Eli tää loppuvideo tulee oleen sekamelska tällä kameralla kuvattuja juttuja, tällä kameralla kuvattuja juttuja ja sitten vielä tietokoneesta nauhoitettuja pätkiä. Ja se, millä mä välillä kuvailen videoita, on tämä. Mennään sitä. Ja tää on Sony HD Handycam 3.3 megapikseliä, mutta tämän nimi on oikeasti tämän mallin HDR-CX130. Ja tämä on tämmöinen, tässä on kääntyvä näyttö. Mä tykkään tällaisen takia kuvata välillä, koska just tässä on tämä näyttö. Mun kamerassahan tässä, millä mä nyt kuvaan, joka on Canonin EOS 500D, niin siitä ei löydy tuota kääntyvää näyttöä, jonka takia tämä tekee mun elämästä niin miljoonan kertaa hankalempaa. Mutta ei voi mitään. Itsepäin ostin sen. Ja tämä on ostettu verkkokaupasta. Ja tämä järkkäri, millä mä kuvaan, on taas ostettu Netanttilasta joskus aikoja sitten. Ja mä käytän tämmösiä muistikortteja. Mutta joo, jatketaanpa sinne, että miten mä kuvaan videoita. No niin, ja sitten me lähdetään aloittamaan tätä siitä, miltä mun asetelma näyttää, kun mä teen tutoriaalia täällä uudessa kämpässä. Eli tämä nyt on hieman erilaista, koska me ollaan vasta muutettu, vasta 3 kuukautta sitten. Mutta tämähän on mun kuvausalue tällä hetkellä. Me olemme olohuoneessa. Tässä on sohva mun takana. Mä istun yleensä tässä matolla. Ja tässä on tää kori. Mikä tää? Tämmönen arkkumainen systeemi, mikä mulla yleensä on tuossa alustana, ja sitten mulla on peili. Tadää! Mun läppäri on kiinnitettynä tietokoneeseen, joten se on siellä yleensä soimassa taustalla, kun mä yritän tässä väsätä. Ja tuolla on mun kamerani, joka on myöskin kiinnitettynä telkkariin. Sanoinko mä äsken tietokoneeseen? Tietokone yhdistettynä telkkariin, joo. Ja
Ja tässä on tää mun uusi valoni. Siellä on tommosia ledipalleroita. Ja tää on oikeesti niin kun vaalein, mitä mä saan tästä. Plus mulla on se keltainen, mikä se nyt on, suodatin tuossa päällä. Ja sitten yleensä kun mä vaihdan kuvaamaan itseäni, kuten mä olen sanonut, minulla ei ole tuossa hiton kamerassa sitä kääntyvää näyttöä, joka tekee mun elämästäni hyvin hankalan, kun yrittää kuvata juttuja. Joten se on nyt tässä mun kolmialassa ja tää on ollut mulla niin kauan, kun mä olen harrastanut valokuvausta, eli monta vuotta. Ja tää on ostettu kameraliikkeestä silloin joskus Toijalasta. Ei ollut mikään kauhean kallis, mutta ihan hyvin toimii ja tää saa tosi pitkäksi. Minä joudun tekemään näin. Eli siis ensinnäkin tää on nyt kiinnitetty piuhalla, mikä tulee mun muistaakseni ihan siellä kameran mukana, kun ostaa. Niin tämmönen systeemi. Taakseen, ja se on tuolla vain tuossa keltaisessa mötikässä kiinni. Keltainen keltaiseen. Siinä olisi kyllä joku toinenkin, mutta ilmeisesti se toimii pelkällä keltaisella, so don't care. Ja se toinen olisi varmaankin äänelle, mutta enpä mä nyt sitä tarvitse. Näin. Mä pistetään kamera päälle. Ja me ollaan live. Mä käytän tätä mun kääntyvänä näyttönä. Hei. Joo. Mutta näin mä aloitan mun valokuvaamisen. Ja sit mulla on tossa tommonen toinen kori, joka on tosi kärsinyt, voi raukkaparkka. Ne tuli settinä ton kanssa joskus, kun osti. Äitinkaan nää. Täällä on mun meikit. Mitä luultavimmin mä teen toisen silmän. Joo, finni. Toisen silmän valmiiksi, koska se on vaan paljon nopeampaa kuvata. Ei tuu niin paljon leikattavaa, koska te ymmärrätte sitten myöhemmin, minkä takia mä haluan vähemmän leikattavaa. Oh, and by the way, mä hankin tämmösen tuossa Halloweenin aikaan, koska musta tuntuu, että ehkä se on parempi tehdä näin. Eli siis tämmösen ostin Tiimarista. You know what's inside. Mahtavat ideat, YouTube ja blogger. Ja kuten näette, Halloween 2012 videoideoita. Ja mä kirjoitin tänne kaikki, mitä te toivoitte. Ja sitten mä pistisin, niin merkkasin, että mitkä mä olen tehnyt. Mä oon tekemässä nyt tota NS-goottimeikkiä tänään, joten we shall see how it goes. Sitten päästään tähän mun pointtiini. Eli siis kaikki pitäisi piirtää mun mielestä etukäteen. Ja tässä näette nyt sitten, mä pistän tähän nyt esimerkkikuva niin kuin piirretystä versiosta ja sitten toteutetusta kuvasta, mitä mä tein Halloweenina. Mutta niin kun tämmöset kannattaa olla jo, varsinkin kun suunnittelee jotain vähän ehkä isompaa.
saan kaiken valmiiksi, mitä mun kuuluu. Silmään pidemmällä mä en ikinä tee valmiiksi mitään, koska kaikki muu kuuluu sit siihen tutoriaaliin. Niin mun työpaikkani näyttää suurin piirtein tältä. Ja silmä on valmis. Korki kurkkii tuolta. Ja me ollaan valmis kuvaamaan. Me ollaan valmiita ja mä olen nyt siis kuvannut tutoriaalin ja sitten seuraavaksi mä kuvaan intron yleensä videon, koska en mä halua, että mä oon mä haluan näyttää sen asian, mitä me tullaan tekemään videolla, niin siinä introssa, joten sen takia mä kuvaan sen aina viimeisenä. Moi! Tää video tulee olemaan tämmönen goottimeikki ja multa on pyydetty näitä vaikka kuinka monta kertaa. Ja nyt mä olin silleen, että hitto mä teen tän. Sitten yleensä tän jälkeen mä teen ne todella pika siivouksen, koska mua ahdistaa aina tää sotku, mikä tästä tulee, mutta eipä sille mitään voi.